purjehduskauden 2-3 ensimmäinen aloitusvideo. Täällä nyt tultiin pilkille Joan kanssa. Tällainen taas vähän hätäinen pilkkireissu. Tarkoitan sitä, että suunnitelmaa ei ollut varttia ennen lähtöä minkäänlaista, vaan sitten vaan lähdettiin. Hieno on auringonlasku tuolla takana. Helmikuun viimeisiä päiviä mennään ja pää on taas ihan riittävästi ajatuksia, korjaussysteemeitä täynnä. Suurimpana ehkä tilasin Victronin lataussäätimen 30 ampeerin lataussäätimen aurinkopaneelijärjestelmää. Viime kesänähän todettiin aika osuvasti, että yhdellä 160-wattisella paneelilla ei kovinkaan pitkälle pötkitty ilman mitään muuta latausmahdollisuutta. Ja nyt on toinen 160-wattinen paneeli tarkoitus laittaa Aventuran kylkeen henkinaruun lankaan, mikä lienee kaidenvaijeri nimitykseltään noin purjettermeissä. Siihen oli tarkoitus, eli sen voi vaihtaa sitten istumakaukalon puolelta toiselle tarvittaessa. Ja kytketään silleen, että ampeerit yhdistyy, eli MPPT-lataussäätimeen siirryttiin viime vuonna. Siinähän on etuna tietysti se, että kun tulee ylimääräistä volttia paneelilta, niin MPPT-lataussäädin pystyy sen muuttamaan sitten ylimääräiseksi ampeereiksi. Eli niin kuin viime kesänäkin, niin nimellinen lataustehohan meidän paneelilla niin on sen vajaan 9 ampeeria, niin yli 10 ampeeria se lataili sitä kumminkin sitten, mitä näin. Ja varmaan ehkä vähän enemmänkin sitten jossain tilanteessa. Mutta nyt pääsee sitten Bluetoothilla katselemaan, että mikä on se todellisuus siinä latauksessa. Katsotaan, mitenkä ensi kesänä tehot riittää akussa. Suurimpana syöppönähän meillä Vidran puolelta on tietysti se meidän jääkaappijärjestelmä. Tai ei voi ehkä puhua ihan jääkaapistakaan, vaan tällainen jääviileä boksi. Tai viileä boksi, joka viilentää sen sisälmyksen 20 astetta viileämmäksi kuin ulkolämpötila. Sillä on pärjätty ihan hienosti sellainen 20-litrainen kokonaisuus. Sinne mahtui 2 viikon eväitäkin sen verran tuossa Lahden-reissulla, että pärjättiin. Mutta vähän sitä joutui viime kesänä katkomaan, että ei ollut ihan koko aikaa päällä. Katsotaan, mitä siihen saadaan parannuksia. Siihen liittyen, virtaan liittyen vielä, niin ajatus on laittaa jonkunlainen maasähköjärjestelmä ja Defan pistokkeella kytkettynä tuohon veneen kylkeen. Katsotaan, saadaanko se toimimaan. Että ainakin, jos ei muuta, niin pystytään sitten jatkojohoilla ja muilla tuomaan virtaa veneeseen, jos eksytään jonnekin. Mutta ensi kesänä oli tarkoitus, tai ajatuksia vähän, että oltaisiin tuolla Konneveden suunnalla. En tiedä, mitenkä siellä on vierassatamia tai latausmahdollisuuksia rannassa. Eli se aurinkopaneelisysteemi on ykkönen. Ja suurin ongelma emännän mielestä ja osittain myös minun mielestä on vessahommat. Eli kemiallisella vessalla ollaan menty ja sitä ei ole koettu kovinkaan mielekkääksi. Eli sehän on meillä sisällä silloin kun liikutaan ja sitten istumakaukalossa silloin kun ollaan ankkurissa tai paikallaan jossain. Ja tietysti Konnevedellä en tiedä, että mitenkä siellä ne tyhjennysmahdollisuudetkaan on kemialliselle vessalle. Sitähän nyt ei ihan joka paikkaa voi dumpata sitä ja näin. Eli kompostoivaa systeemiä on katsonut, mutta
todettiinkin tuossa jo emännän kanssa, että ehkä vähän sellainen turha afeeri vielä tähän veneeseen. Ja sinänsä positiivisia juttujahan on liikkeellä, että talvi on kullannut purjehduksen ja veneilyn muistoja, eli minähän tietysti on katsellut jo isompaa venettä jo hetken aikaa, että kun sellainen sopiva hetki ja sopiva kohde tulee vastaan, niin ostettaisiin isompi vene, mutta nyt on emäntäväkikin siihen vähän tullut mukaan, eli niin sanotusti vihreätä valoa loistaa tunnelin päässä, mutta nähtäväksi jää, mitä tulevaisuus tuo tullessaan siltä osalta. Mutta siinä ensimmäisiä katsauksia tältä Pilkkireijän läheltä. Hei, niin kuin Pilkkireijän ympäriltä videomateriaalilta huomasitte, niin ihan ei olla vielä siinä kohtaa helmikuun lopulla, että voitaisiin aventuuraa laskea järveen, niin ajatuksissa pyörii tosiaan pari juttua, parantelua ja noiden sähköjärjestelmien lisäksi, eli aurinkopaneelijärjestelmän päivitystä ja maasähköhommia, akun sijoittelua ja niin edespäin, niin niiden lisäksi katsellaan hyvinkin pitkästi sellainen toinen projekti siinä sivussa, niin ton ison purjeen riiffaus, eli pienennys ajatuksissa. Ja Rockissahan on se, eli Rock 20, se on se meidän vene. Ja siinähän se rullapuomi löytyy ja toimii. On kokeiltu 1 tai 2 kertaa, että se puomi siis pyörii, mutta ei ole koettu jotenkin järkeväksi systeemiksi sillä lähteä pienentelemään purjetta, vaikka varmaan ehkä ihan toimiskin, mutta laitetaan sinne muutama pylpyrä ja ehkä lukkoja muutama kappale, niin saadaan sitten köydellä se etunurkka tai takanurkka veettyä alas ja etunurkka eli puomin ja maston nurkka, niin sehän on ollut aikaisemmin siinä puomissa kiinni, mikä on tietysti sen siis ollut tärkeä juttu siinä, että se rullapuomilla pystytään pienentämään sitä purjetta, mutta nyt laitetaan se siihen niveleen, se kiinnityspiste, ja siihen tulee sitten muutama reeffauskoukkukin, eli ne purjerenkaat, mitkä on siellä Reefing 1 ja 2, niin ne voi sitten tarvittaessa iskeä siihen koukkuun ja sitä kautta eteenpäin päästä, mutta siinä ajatuksia tästä helmikuun lopulta, mitä päässä pyörii. Tokihan siellä nyt pyörii pari muutakin juttua, mutta nämä nyt ne suurimmat, eli aurinkopaneelijärjestelmä, uuslataussäärtin, eli siirrytään siihen 30 ampeerin järjestelmään, toisen 160 wattisen paneelin turvin ja sitten se maasähköhomma, ja tarkoitus ei todellakaan ollut ostaa mitään valmista maasähköhommaa, vaan luonnollisesti tällainen DIY-mies kun on, niin tehdään itse. Eli totta kai ostetaan sulakkeita ja vikavirtasuodattimia ja muita muut vastaavat systeemit ja boksit valmiina, mutta sattuu muutamasta romuautosta ollut jäänyt tällainen Defan pikkupistokkeen vastakappale, mitkä lohkolämmittimelle menisi, niin siitähän saa hyvän pistokkeen Rockin kylkeen ja sinne boksille. Mutta mennään näillä, katsellaan mitä kevättä kohti kun päästään, niin mitä saadaan valmiiksi ja mitä saadaan kiinni sinne veneeseen. Että sehän on aina meikäläisiä, jotka tuntee, niin saattaa ehkä tietää, että muutama asia aina alkaa, mutta ne, mitkä pääsee maaliin asti, niin ne on sitten taas asia ihan erikseen. Mutta ei mitään. Kevättä odotellessa. Muistakaahan tilata kanava ja kirjoitelkaa kommentteihin, jos on jotain mielen päällä. Jos olette tehnyt vastaavanlaisia systeemeihin ja meitä rockia ja muuta näin edespäin, niin aina voi vinkata, jos olisi apua jostain. Yes, kiitos kun katselit. Se on moro.